Tervetuloa kaikki eksyneet sielut minun ensimmäiseen videooni! Tämän videon tarkoituksena on tietysti esitellä itseni ja myös kertoa tämän kanavan tulevaisuudesta. Mutta aloitetaan sillä, että mikä minä oikein olen. Kuten näette, olen VTuberi. Jos et tiedä mikä on VTuberi, se on yksinkertaisesti hahmo, joka seuraa kasvojani. Ja ehkäpä nyt olisi hyvä aika kertoa myös vähän itsestäni. Minun nimeni on Helsel, olen 20-vuotias muun sukupuolinen otus. Lempiasiani ovat kauhu, pelit ja taide. Tarkoituksenani on tehdä pelivideoita ja välillä jakaa vähän taidettani. Kysymyksiä VTuberistani, mitä lajia olen, en tiedä. Olen vain pikku otus. Voisin sanoa, että olen inspiroitunut vuohista ja muista eläimistä, mutta jos näet minut jonakin muuna, en sano vastaan. Jos ihmettelet millainen tyyppi olen persoonaltani, olen aika yksinkertainen äijä loppujen lopuksi. Olen hyvin suorapuheinen, mutta chilli. Olen hyvin ujo, mutta tykkään nauraa itselleni. Ja olen hyvin autistinen. Mutta pikemmittä puheitta, tässä tämä video sitten oli. Halusin pitää sen lyhyenä, koska olen hyvin yksinkertainen äijä, kuinka sanoinkin. Jos päätät jatkaa tätä seikkailua toiselle puolelle kanssani, me jaamme paljon hetkiä, kokemuksia, kauhuja ja nauruja yhdessä. Mutta kiitos kun katsoit videon loppuun. Toivottavasti näen sinut myöhemmin. Bye bye!